Kaikki hyökkääjät eivät ole kaikkien uhrien perässä. Jos halutaan käyttää ne vähäiset rahat, mitä meillä on käytettävissä suojaukseen, niin pitää ymmärtää, että ketä vastaan tässä yritetään suojautua. Eli uhkamallinnustietoa voidaan käyttää hyväksi kohdistamaan investoinnit niihin järjestelmiin, joilla voidaan parhaalla mahdollisella tavalla seurata ympäristömme kriittisiä kohtia reaaliaikaisella tilannekuvanäkymällä juuri niihin kriittisiin hyökkäyksiin, jotka mahdollisesti uhkaavat näitä kohteita. Suomeen kohdistuu joka päivä erilaisia hyökkäyksiä erilaisiin kohteisiin, mutta ne ei ole kaikki samanlaisia. Siellä on rikollisia, siellä on hakkeriaktivisteja, siellä on myös niitä valtiollisia hyökkäyksiä, mutta ne on aivan erityyppisiä organisaatioita. Ja jos me ei ymmärretä sitä vihollista, niin meillä ei ole mitään toivoa puolustautua, koska eri vihollisilla on eri motiivit ja aivan eri tekniikat, ja ne vaatii ihan erilaisen puolustuksen. Tämän päivän toimintaympäristössä ei riitä Windows-PC:ten suojaaminen ja palomuurin nostaminen niiden eteen, vaan meidän pitää pystyä rakentamaan kokonaisarkkitehtuuri kaiken sen ympärille, mikä liikkuu meidän ympäristössä pilven ja sen pärin välillä. Ja siihen tarvitaan yhteensopivaa arkkitehtuurimallia, jonka Cisco pystyy tarjoamaan jokaiseen ympäristöön ja jokaiselle alustalle. Ja uhkamallinnus ei ole mitään rakettitiedettä. Se on periaatteessa sitä, että firman avainhenkilöiden kanssa brainstormataan, että mitä uhkia meillä on, minkälaista tietoa meillä on, ketkä voisivat olla kiinnostuneita hyökkäämään meitä kohtaan. Hirveän usein tietomurrot huomataan vasta kuukausien, pahimmillaan vasta vuosien kuluttua. Ja yksi semmoinen pääongelma on login hallinta. Siis se, että ei tallenneta logeja tai ei seurata logeja. Kaikki nämä käytännön asiat, niin kuin login hallinta tai backupit tai pätsääminen, vaatii johtajuutta ja vaatii rahaa eli budjetteja. Ja vaatii myöskin sen, että tämä kaikki tehdään suunnitelmallisesti. Vaikka poliisista on kuinka helppo puhua pahaa asiaa, niin kuitenkin tarvitaan. Nämä pitää olla kirjattuna ylös ja nämä pitää olla etukäteen mietitty. Viimeisen vuoden aikana on nähty niin monta esimerkkiä, missä tietoverkkohyökkäykset suoraan vaikuttaa yritysten toimintaan ja suoraan vaikuttaa yritysten tuloksiin. Näitä on nähty niin meillä kuin maailmallakin. Ciscon liiketoiminnassa tietoturvalla on merkittävä rooli ja esimerkiksi kohdistettuihin hyökkäyksiin valmistautuminen lähtee jokaisesta työntekijästä. Meillä on selkeät ohjeet siitä, miten toimitaan esimerkiksi kohdistettuihin hyökkäyksiin usein liittyen phishing-e-mailien kohdalla.